No niin, oikein hyvää iltaa täältä Perhäjärveltä taas ja Mission Pack jatkuu osa 2 nimittäin tästä ja nyt tavallaan tänään päästään vasta itse asiaan, koska eilen lueteltiin tätä sääntöjä ja tarinaa ja sun muuta, niin se nyt meni oma aikansa. Ne ruuvat on muuten jäänyt tänne, tai nämä kröökit. No ne pitää ottaa kyytiä ottamasta, mutta tässä aika niinku, eka määrämpää on vissiin tuo. Mutta se on tuo hiasi, katsotaan, että sinne lähtee se lähtee käyntiin tämän avaimet siihen. Pitää ihan kaksi kahtoa se. No sitten se oli niinku, no piti sinne kasinolle mennä hakemaan ne työkalut ainakin. Sen jälkeen katsotaan sitten vissiin sitä tehtävälistaa, mitä piti tehdä edes. Mutta kuitenkin nyt noita vuoteen niinku saat kaikki työkalut sun muut ja sitten päästä sinne kylälle. Kylälle kuin kotiin siis. Sitten just se, mitä tehdään sitä itselleen, se oli just vissiin väärä. Niin mennäkö sanonkin, että se on varmaan se toinen. Niin siellä se sitten varmaan on joku yllätys. Mutta nyt katsotaan. Hiase on siinä näköjään kuusen alla hienosti parkissa. Mitä löytyy? Olis voinut ihan umppeen. Varmaan tässä avaimet kyllä on. Okei, hyvä ja täystankki. Se on hyvä, että on täystankki. Vaikka ollaan kylällä, niin olisi voinut olla ihan tyhjäkin tankki. Jos vaikka hinannossa ei olisi ollut ihan niinku tyhjä. Hinaamalla olisi voinut viettua ja tankata sitten, mutta ei haittaa. Se on hyvä meille. Saa sitten rahat. Hetkinen. Mä en mennä se latoauto, mikä piti mennä viime. Se on hävinnyt se varmaan se... Joo, niin kuin sanoin ennen se kopio. Auto teette vai jossain mukaan. Me pitää takia lentämällä se, kun oli puhetta. Mä pitää käydä tuohon kaupan pelle takaisin. Kävin mutta tänäänkin taas kalassa. Oli vähän parempi onni kuin eilen. Edelleen se sama satana karppi pyöri siellä. Oli sama aika ja sama karppi pyöri taas siinä niinku pinnassa ja kieteli. Kaksi kertaa se kieti siinä. Ja sille, että se niinku hävisi tunniksi tuli takaisin myöhemmin. Ja aika jännä, että se sinne samassa kohdassa pyörii. Sitten myös sen toisella kerralla sen karpin mukana oli taimen siinä. Tosiaan aika pieni, mutta semmonen joku puolen kilo kuitenkin oli se taimen mukana siinä. Ja kun mä saan onkin, niin kaksi kertaa meni hauki ongen vierestä, se on niin kirkasta ja tyyntä. Niin ihan niinku pinnassa joku kahden kilon hauki meni, sitten toinen oli pienempi kuin kilonen. Ja aika, niinku aika outoa. Että noin niinku hyvän paikan löytänyt nyt. Ja sitten kun nyt mulla niinku... Mulla ei ollut eilen matoja ollenkaan, mulla oli tänään matoja. Eli käytiin puoli päivää, että mä löysin kaksi niinku isoa lieroa löysin. Tuota takapihalta, nurmikolta. Niin kyllä se heti rupesi niillä syömään, jos kumimaton vertaa eilen ei tullut yhtään. Tärppää tuli, nyt tuli jo niinku heti kalaakkiin. Se on niinku se aika iso ero sitten kyllä. Eli se niinku tuo on niinku meidän, tämä menttää, että mä auto ottaa. Mä nyt kopioi, sitten me lähdetään hinaamaan sitä kopioautoa, jos se ei vaan peli, niin se häviää se. Tämä on se, mikä me hinaattiin eilen kylälle. Mutta niin mitä tuli, niin ekana tuli niinku pienemmät jälkeen niin ahven, semmonen niinku, ei se nyt mikään pieni ollut. Yleensä kun pilkittään tai onkin, tämä on semmoista ihan sinttiä, peukalon mittaa, niinku etusomen mittaista. Nyt tuli niinku semmonen ihan ok kala silleen, että se oli niinku isompi mikä keskimitta yleensä kun onkin, pilkkii. Semmonen hyvä niinku, hyvä ahve oli sanotaanko näin. Itse asiassa niinku varmaan tuli joku... Parikymmentä muttia tauko, että ei niinku mitään, nykii vähän niinku silleen vähän. Just näin. Voi vittu, miksi mä kopioin taas tuon? Miksi tuo moni nyt on tuommoinen vittumainen? Tämä on tuo meidän oikea auto. Se niinku meni hetki, että sain toisen kalan sitten. Toka kala olikin sitten vähän isompi jo, hei oikeesti. Eikä oo kalaa vale taaskaan. Nyt niinku... Niinku mä näin heti, että se on niinku... Tai tavallaan arvelin, että se on niinku ahve. Se hirveesti niinku nykinny niinku sadeet yleensä pyörii ja vittuilee siinä. Se vaan niinku... Koko satanan kastia se veti, kastemadon veti molokkiin. Ihan niinku kerralla imas. Lähin nostamaan, niin ei se tullu ylös sieltä. Sitä piti väsyttää sitä kallaa oikeesti. Sitten mä olen laiturilla onkin, mistä niinku tietenkin on niinku... Vähän pudotusta, niin sitä nyt... Ei uskota nostaa oikeesti ylös. Se veti niin satanan paljon, ja sitten piti niinku... Ottaa siimasta kiinni ja nostaa sitä kautta se ylös. Oli niinku ihan oikeesti joku, mikään se, mitähän nyt arvio, ei mulla mitään vaakaa ollut, mutta niinku mikään se arvio olisi. 650-200 grammanen olisiko
Ei se niinku mikään valtava ollut, mutta niinku onkikalaksi iso oli. Semmonen tuli. Ja sitten hetken päästä niin tuli vielä isompi ahve. Sitä piti väsyttää semmoinen laituri alle ja sitä piti väsyttää niinku ihan oikeesti. Niinku vielä enemmän. Kalma niinku vaan lapin sitä se vettä kunnolla pois. Sitten yritti mennä sen laiturin alle, mun piti ottaa siimaa käteen ja sitten nostaa. Se oli varmaan joku 300 grammaa ahvea. Eikä oo kalavalla, eikö ihan totta. Mutta nyt tässä pidetään väliaika tuon kalapaasauksen kanssa, se nyt ei kaikkia, kyllä sitä nyt on vaan pakko niinku... Oli jotain hyvä reissu, niin totta kai sitä nyt puhutaan, storytimea. Nyt niinku pidetään hetki paussa ja mennään siihen kasinolle nyt. Siellä on työkalupakki, mä en oo varma onko siellä niinku kumpiko siellä on. Ja nyt aina tämäkin köysi voi tässä katketa, saattaako tää irrota tuo auto, se on muuten... Pitää ottaa huomioon tuo homma. Ja niin me piti muuten tilata ne vanteet, kun me saan se moottori satsumaan. Sitten nyt tarvitsen mä ensi jakso lähteä kemään niinku... Tai viemään ne vanteet, tai se tilauslappu heti. Se on niinku tosi tärkeä nyt. Tavallaan myös siinä mielessä hyvä, missä on pakki. Täällä vii niinku tyhjentää paskakaivoja hirveästi. No yks pitää, että saadaan se Fleitarin keikka, mutta niinku... Niinku muuten niinku... Tässä vii on todella tuon auton niin, ja kolmaskin on sillä montulla. Tavallaan rahaa on kyllä tarpeeksi. Tai no en kyllähän tiedä, koska meidän pitää autoa virittää vähän ehkä. Siihen voi kyllä niin kusahtaa kaikki rahat. Nyt tässä pitäis kai niinku juosta tuonne vai? Mä en tiedä juosta, koska tämä niinku... Olla vaikea kääntää sillä pihalla tämän yhdistelmän. Et saattaa niinku se köyt saattaa mennä monta kertaa sillä poikki. Niin mennään tälle hitaampaa taktiikkaa, mutta parempaa. Nyt on stressipalkki, mutta kahtokas on ihan punaisella kohtia. Röökiä taas. Siis nyt jatkuu kalatarina, eli... Sitten tuo oli sanonut, nyt on sanonut 3 ahventa. Ja Turo tuli. Eli oli tullut 3 ahventa sitten niinku... Tavallaan taas niinku tunta hyyty. Niinku hyytyhommasta mulla on niinku loppu... Se iso ahvenen jälkeen, niin mulla loppui niinku madotkin. Mulla oli semmonen ysä enää. Mulla oli kaksi, niinku mä sanoin 2 matoa, niin sain monta niinku palaa leikattua, mutta oli niinku 2. Sitten iso ahven vei sen viimeisen tavallaan, se oli niinku semmonen ysä enää. Siihen niinku nykii kyllä, mutta ei niinku tarttunut enää kunnolla. Sitä mä niinku itkin, mulla on niinku maissia mukana myös. Itkin maissin heti rupes säreet naplimaan, niin saatanasti vetistää. Ja on tietenkin se ongelma, kun maissi on aika iso, se maissi jyvää. Yleensä säreet aika pieniä, niin aika paljon sitä niinku nykii vai repii. Kyllä sitä niinku varmaan joku 5 särkeä tuli silti ylös. Ja yksi oli ihan niinku oikeesti iso särki. Ihan kunnon, sitäkin piti siimalla vettä, niinku sitäkin piti väsyttää silleen melkein. Sen siimalla piti nostaa, että ei mene vapaa poikki. Oli kyllä hyvä kalareissa, täytyy sen verran sanoa, että hyvin meni, tuli kaloja. Enkä ollut kuin 2 tuntia. Koska kerki olla pitempään, mutta... Pienää, niin aika hyvä saalis on. Itse ainakin tuosta saalista on, niin kuin, on tyytyväinen, koska eilen ei tullut yhtään mitään. Silloin olikin vähän kokeilu, mutta tässä on nyt 2. Tämä nyt lähtee mukaan. Semmonen reistu. Mistä teille saatais kaloja? No menen varmaan uudestaankin tässä lähiaikoina taas. Nyt kun niinku... Nyt on niinku kaupasta ostettu matojakki. Ihan niinku kunnon purkki. Ja sitten varmaan se kesällä pitää vaan panostaa vielä enemmän noihin mehkeisiin vielä. Ja kuitenkin meidän hyvä laituri kalapaikka, niin... Tässä on sitä vähän pitempi mato onkin ensinnäkin. Ihan kunnossa semmonen joku 5 metrin vapaa. Mä oon tosti ite vaan 3 metrin vapaa, koska mä ajattelin vaan kalastaa niinku jostain niinku lepikosta. Mutta tulee hyvä laituripaikka, se voi olla niinku joku 5-6 metrin vapaa. Ja sitten niinku pitää joku, niin se voi semmoseen pohjaonkin sitinkin ostaa niinku virvelin tietty tulee painoa ja sitten vielä voi heittää vaikka saa metrin päähän se. Katsotaan nyt seurataan tässä kalaa niinku... Kalahan on mennyt seurattaen mun kanavalla tästä ne eteenpäin. Enemmän ja vähemmän. Meilläkin se Turo on täällä saatana. Joo.
kyllä mulkku osaa pakittaa oikeesti. No niin, nyt meni tahti, mutta ei pääse. Hei, älä koske mun paskarekkaan, tässä kuolet. Hyvä, heti usuko uhkaili väkivallalla. Joo, heti pakenee, hyvä. Nyt kun meillä on työkalut, nyt sitä ajetaan ne korjaamolle. Laitetaan helvat rahat tästä talteen. Ei meillä muuta fatiikoja, mutta ihan täynnä. Hetki, ja ressi on taas ihan täynnä. Mutta mä sitten kyllä ilmoitan, kun mä hommaan se... Ne pohja onkin vehkeet. Millä voi sitten niinku päästä sinne kauemmaksi, voit vaikka mitä lahnaa saa sieltä. Ja mitä tahansa voit saa sitä pohjasta sitten. Ja pitäis tuo niinku... Kalalupaakin maksaa, niin voi sitten ikiä heitellä sinne. Ja sitä pohja onkin. Kerrottele, miten se menee. Mä nyt se kalastelee jotain enemmän, niin katsotaan. Miten niinku käy silleen paikan. Ja mä oon niinku paljon sitä, missä mä kalastan tietenkään, mutta... Vaikuttaa aika hyvälle, että niinku... Vaikuttaa niinku liian hyvälle, sanotaanko näin, etukäteen. Että jos on niinku tehty kaksi reissua, lyhyttä ja... Että nousee niinku semmoista niinku... Kolmen sakelman ahventa nousee mato-ongilla jo. Niin mitä sitten jos niinku laittaa niinku kunnon pohja onkin tai jikit sinne. Ja pitemmät vavat, että voi onkia pitemmältä. Ja tää mäskiä vaikka heittelee sinne, niin... Ja sit kuitenkin se istutettu kaikkea just niinku siikaa ja taimenta. Harppeja istutettu ja kaikkea niinku... Varmasti on myös isoja lahnoja ja tämmösiä. Katsotaan nyt, mutta nyt ei puhu enää mitään tästä, niin... Jatkuu, eli on niinku... Tuo. Rahat talteista pitäis kotiin päästä. Mä en tiedä yhtään, onko meillä kotona niinku mitään, niinku onko ne ruokaa. Meillä on kyllä ruokaa kassissa, mutta... Ainakin se voi olla, että kotona piti niinku ehteen, tosia piti kotoa vielä ehtiä. Se on se tärkeä, mitä pitää niinku kahtoa sitten. Elä mene sinne ojan pohjalle. Joo, ainakaan hyytyä, kun oli tuo korkein vaihepäin. Ne on nyt kaasua taas. Mutta palataan se kohta, kun mä saan tämän tonne korjaamaan. Mä oon niin tylsää kahtoa nyt tämä. No niin, perillä ollaan, mutta... Nyt on tuo korjaava mennyt kiinni, kun tuossa näette, että kello on 5. Miksi tämä on täällä keskellä, en tiedä. En mä kyllä jättänyt tuohon sitä, okei. Okay. Mutta joo, olisiko tulla vähän niinku työntänyt sitä. Mutta niin, jätetään nyt tämä auto tähän. Koska kuitenkin pitää ensi jakson lähteä tuonne kylälle. Viemään se vannetilaus, niin... Täältä nyt samalla voi noutaa sitten rahat. Noin. Se on valmis. Avataan tuo... Mission Packi tuo kansi, jota minä auksin ite tälle. Tämä on niinku muistan nuo tehtävät. Joo, nyt pitää ehtiä jäähytin ja moottori on korjaamalla vaihossa. 3 riistä juttua, joo. Oi. Eikä vaan nyt kotiin ehtiä, vaan olisi toivon mukaan löytyy heti, ettei tarvii ehtiä tuntia niitä. Ja sitten muuten pitää se kaivon niinku keikka saa jostain. Vaikka nyt ei ole tämän niinku jakson juttu, mutta... Pitäis vaikka sitä nyt karttaa muistaa, katso, onko se tullu niinku paskakeikkoja. Eli muutenkin kiva nähdä sen satsua, miten se näyttää sitä oikeesti. Onko se niinku se on luvattu sitten? Ja kun se starttaa, niin sitten onko se joku kytkin vikainen vai mikä siinä sitten on? Ikinä ei voi olla varma, kun satsuma on kyseessä. Onko se niinku ehjä? Joo, vaan nyt paskempi homma nyt. Mä jään jostain sen junara tänne kiinni. En tiedä miten, mutta tässä on oikeasti hätää. Koska junoa tulee, kohta mä saattaa siirrettyä mihinkään, niin meidän pitää nyt varmaan nostaa tuohon raitteen. Mä en tiedä, miten se on niinku... Tuohon niinku uppos. Ja nyt perässä niinku on tuossa... Kuitenkin tuossa junaraiteella, mutta se on niinku tuonne... Riittääkö sitä rengas hipaseen se uppoo? Riittääkö se mukaan oikeesti noin helposti? Ja nyt miksi tuossa niinku tein tuolle, niin sen takia, ettei tarvii aloittaa alusta tätä hommaa. Eikö se mukaan voi mennä oikeesti?
Miksi tämä on niinku tämmönen? Ei vittu, jos tämä nyt kuorma häviää tonne. Meidän ehkä pitää nyt kohta oikeasti purkaa kuorma ja jättää rekka tänne alle. Toivot sä viet tonne minnekään joropakkoon asti sitten. Koska niinku, miksi tämä ei liiku täällä? Kun se äsken liikkuu ihan satana hyvin. Sitten yhtäkkiä niinku tökkäs. Mä epäilin, että mä oon suohon, mutta se ei ollut suossa oikeesti. Vaan niinku lakastamaan. No niin, me ollaan nyt useissa. Oi jumalauta nyt sentään. Jumalakin vissiin tuota eestäpäin on tulossa jo. Eli mä tulen itse kuolemaan tähän. Ja mä pitäin kamat tänne, jonnekin joropakkoon, että juna ei jyrää kaikkea tuonne ympärissä. Joo, et saa muuta vaihtoehtoa. Oi vittu. En halua kirjoilla edes. Miksi mulla on kaksi ruokakassia kenttiin? Tietenkin se voi toivoa, että juna alentaa niinku ajasta tuonne eteenpäin, kun viisi tuuli. Mutta en jaksa uskoa, kun nyt on niinku oikeesti, nyt on pahat tilanteet. Ei saa, Mari. Tähän niinku muokattiin niinku, että se voi ajaa, mutta silti se pystyy ajamaan kyllä, mutta nyt se jotenkin tökkäsi ihme tavalla. Nyt tässä aletaan millään modeilla huijaamaan, että mennään alta pois, vaan nyt niinku tässä kärsittää, kun itse tultiin tähän. Otettiin riski, mutta se nyt ei kannattanut. Tässä kun tää paihti, niin samalla tässä. Mä oon kuitenkin, että se on niinku hiasen saan sitten. Ylätäkö mä herrään sitä. Tai mä haluun hämmin tämän veneet, mä rekka nyt. Ei me tarvittaa rekka siihen paskakeikkoon. Okei, kävipä muuten tuuri. Se vissi on vielä suolla, mutta... Niin no... Miten se halutaan sitten pois? Ei saakin, niin se on tosi hyvin tulla suolle. Mä ajattelin, että toi ei välttämättä suota ole, mutta on se, että mä nyt tälläkin kuulette. Tämä ui täällä tämä jätke. Okei, nyt on sitten paha homma. Miten mä niinku teen paskakeikan sitten, että mä Fleetarin orjoja tyhjään sen paskalaitoksen pihalle. Eikö konttorin pihalle tyhjään kaikki. Joo, tämä on suolla. Tää nyt ei saa millään taas otettua pois, se on ihan varma homma. Katsotaanpa nyt. Joo. Okei. Okay. Mä niinku liikkuu ehkä... Mä liikkuu taaksepäin koko ajan, mutta... Mä vauhti on tosissaan hitaampi kuin niinku humalaisen konttaus. Ihan oikeesti. No, se on aika nyt perutella tätä, koska aina pitää ottaa junaa tulemaan, hyppään sen alle, sitten mä pääsen hiasilla ajamaan. Yllättävän nopeita mä kyllä on, hei. Tämä nyt periaatteessa saattaa toimia ihan hyvin, että se lähetään niinku... Lähetään kohta jopa tuonne kotiinpäin, mutta pitäis tuonne pelonkoille ainakin pakittaa. Aika pitkälle matkalle vaikuttaa kyllä. Mikähän tuo vauhti ois? Joku kilometri tunnissa ehkä. Ei niinku ollenkaan. Liikkuupas. Nyt se kuitenkin jopa kiittää tuon junalle suoraan. Se juna tulee, se tahtoo aseittää tuonne kippereälle. Nyt tähän ei mitenkään voi ohjata tää homma näköjään. Eli homman nimi on se, että... Mennään tuonne junaratelle päin. Ei hitto. Meidän on pakko niinku... Mennä tuohon sitten. Toivot, se liikkuu tuossa. Tässä nyt tulikin sitten meidän selviytymiskamppailu. No ressi palkikin ja se on punaisella ja kohta ajaa kuolleen vitutukseen. Ne vatiikoja nyt ei haittaa, kun siihen ei voi kuolla, mutta ajaa rupeaa kohta torkkumaan täällä. Kohta ollaan niinku se junaraitalla. Just junaraitalla tulee sitten suoraan, kun se poikittain keskellä. Ihan varmasti. Harmittavaa, kun ei ole ohjausta.
sitten miten se tosiaan mäessä sitten käyttäytyy, jääkö se sitten kiinni siihen. Nyt se on hyvä, että mä näen kohan, että milloin juna tulee tuolta takaa. Nyt laitetaan tämä niinku pyörät tälleen päin. Tämä pitäisi olla perässä laittaa tälleen, että mä ajan poispäin. En halua samaa ansaa ajaa uudestaan kyllä. Okei. Ei ihan mene niin kuin mä ajattelin, että se antaisi tuossa niin kuin kunnolla runtua, johon ei toimi yhtään. Pitäis saattaa sen nuorelta äkkiä tämä auto pois oikeesti. Ihan samaa kummalle puolelle. Se ei liiku mihinkään. Ei vittu. Sieltä nyt taas jää junaa alle tämä. Tämä nyt muuttuu ihan kummeliksi tämä homma nyt oikeesti. Mä arvelin, että se jaksaa tästä nousta ylös. No, jääpä sitten siihen. Semmonen homma tänään sitten. Täytyy sanoa, että jos kalassa meni hyvin, niin ei mennyt pelissä kyllä niinkään hyvin sitten. Tämä on niinku... Tämä on naurettavaa hommaa. Ei kellä oo tuo veturi niinku... Hommelin numero, että se pysäyttäis... Aha, se tulee jo. No niin. No, pitää mennä perässä junan kyytiin, toivottavasti mä en kuole. Koska mä... Tai mun pitää nyt kuolla muutenkin kyllä. Mä pitää nyt toivoa, että niinku... Vähän niinku... Meillä ei näy pahemmin tämä paskarekka sitten. Nyt tässä ei voi tehdä mitään. Me on pakko tsaolla, että mä kuolen. Mä pääsen kylälle. Toivottavasti rekka jää tuonne vaikka jokeen pihalle. Mitä se nyt ei oo? Se ei ollutkaan raiteella, ja se liikkuu täällä eteenpäin. Mä soitin niinku viimeisellä tavalla, että mä laitoin niinku ykkösvaihteen päälle. Niin se taas menee täällä. Joo. Se nyt niinku menee tuonne järvelle päin. Tiedätte varmaan, että järveltä ei mihinkään pääse, niin... Nyt rekka jää tähän. Nyt että rekka tähän ja... Yrittää niinku miettiä, miten tuossa astuttaa pois. Nyt tietenkin raktori voisi tulla tähän ja yrittää vetästä, mutta... Tuo rekka on niin painava, että raktori kyllä jäisi kakkoseksi aika varmasti. Mutta nyt mä teen semmoisen, että mä menen osien luokse tänne. Nyt mä mitenkään tänne enää kuole, niin mä menen osien luokse ja mä seivaan pelin siihen. Siinä tässä käytetään sitä hitboxin seiviä. Koska nyt ei oo mitään eroa, sillä onko vaan... Kylällä vai tässä, kun mä aloitan huomenna, kun mä kuitenkin kuolen. Tää on mitään väliä. Mä vaan siksi haluan seivata tähän kohtaan. Mä löydän ne osat sitten tässä helpommin, kun mä en tiedä missä ne on. Tuolla joo. Niin tuohon kohtaan seivattaa. Kun huomenna aloitetaan, niin pistän paikan muistiin ja sitten hypätään junalle, kun se tulee. Mähän seivaan nyt peliin, juna tulee saman tien uudestaan sitten. Mutta niin. Ei päästy kotiin ja ei. Ja mitä tässä opitte, niin tulee paskarikalla tänne oikeesti junaraita. Tämä on aivan kauhea tämä junaraiden nykyään. Aivan paska. Että sellaista. Ei voi muuta kuin nauraa taas. Mutta palaattaa se on. Kiitoksia ja hei hei. Ai että kun on hyvä. Oh no!